Postihuijauksessa rikolliset varastavat ja väärentävät paperisia laskuja. Rikolliset hankkivat käsiinsä aidon laskun esimerkiksi postilaatikosta tai postinjakelukärrystä. Huijari vaihtaa taitavasti laskuun oman tilinumeronsa ja postittaa laskun alkuperäiselle vastaanottajalle. Jos laskun saaja ei ole todella tarkkana, maksu siirtyy rikollisten tilille. Sähköpostihuijaus toteutetaan ujuttautumalla mukaan yritysten väliseen sähköpostikirjeenvaihtoon ja erehdyttämällä yritystä siirtämään varoja väärälle tilille. Rikosta valmistellaan tutustumalla huijattavaan yritykseen hyvin ja ottamalla selville avainhenkilöt ja taloushallinnon työntekijät. Rikollinen tekeytyy vastapuolen johdon edustajaksi, esimerkiksi toimitusjohtajaksi, ja lähestyy huijattavan yrityksen taloushallinnon henkilöstöä kertomalla uskottavasti yrityskaupasta, johon pitäisi tehdä pikainen, salainen toimeksianto. Saavuttaakseen työntekijän luottamuksen, rikolliset lähestyvät häntä usean eri henkilön voimin. Työntekijälle painotetaan, että toimeksianto on ehdottoman luottamuksellinen ja asialla on hyvin kiire. Huijauksia tapahtuu paljon, esimerkiksi loma-aikoina, jolloin työntekijät ovat yksin tai paikalla on kokematonta väkeä. Huijaus voidaan toteuttaa myös muuttamalla yrityksen yritysrekisteritietoja. Rikolliset rekisteröivät yhtiön hallitukseen asiattomia henkilöitä väärennetyillä asiakirjoilla. Muutetulla yhtiörekisteriotteella haetaan tilinkäyttöoikeuksia ja tätä kautta pääsyä käyttelemään yrityksen varoja. Kouluta henkilöstösi tunnistamaan erilaiset petosyritykset ja reagoimaan niihin. Käy taloushallinnon henkilöstön kanssa läpi, miten salaiset toimeksiannot ja maksuyhteystietojen muutokset toteutetaan. Ota käyttöön patentti- ja rekisterihallituksen suojauspalvelut yritysrekisteritietojen muutoksia varten. Jos vahinko käy ja varoja siirtyy, ole ensimmäiseksi yhteydessä pankkiin. Tee tutkintapyyntö aina myös poliisille, jotta petos ei jää piilorikollisuudeksi.